tervetuloa tänne sunnuntain paikalliskamppailua ennakoivaan lehdistötilaisuuteen. Paikalla meillä on täällä Juho Lähde ja Mikko Hyyrynen TPS:stä ja Henri Lehtonen ja Solomon tuo Interistä. Ajatuksena on tässä vähän nuorempaa kaartia ja sitten kokeneempaa kaartia molemmista joukkueista. Aloitetaan vaikka nuorten kanssa. Juho, teillä on ollut aika hyvä vire päällä sillä tavalla, että teillä on 6 tappiota ottelua putkeen. Miten teillä on saanut kääntymään tämän kauden siihen suuntaan? Vähän ehkä heikomman alun jälkeen. No, ollaan löydetty oikeat roolit oikeilla pelaajilla. Ollaan se alkukauden jälkeen pääsettiin aika paljon maaleja omiin, niin ollaan sen jälkeen saatu hyvin tilkitty meidän oma maali. Et ei ole monta maali mennyt omiin ja se antaa tietysti sen mahdollisuuden sit voittaa myös niitä pelejä. Sitä kautta me ollaan saatu se kääntymään. Onko sinun oikea roolisi siellä puolustuksessa? Kyllä se on. Edellisessä verbyssä teit muutakin kuin puolustit, eli saitte tietysti maaliin. Minkälaiset fiilikset siitä edellisestä kamppailusta jäi, että te joudutte pelaa jonkun aikaa vajaalle siellä? Joo, se oli ihan hyvät fiilikset jäi siitä. Tietenkin silloin oli just vaikea kausi meille, alkukausi, että oltiin hävitty pari peliputkeen ja saatiin sitten vähän kelkaa kääntymään siinä 2-1 voitolle. Oli siellä tosi iso merkitys meidän joukkueelle. Miten nyt, jos katsotaan näitä edellisiä otteluita, niin te lähdette aika selkeänä ennakkosuosikkina niiden valossa tähän tulevaan matsiin. Miten se sopii teidän joukkueelle? No joo, derby on aina derby, et ei siinä aikaisemminkaan sarjataulukolla ollut mitään merkitystä, että se on aina ihan eri peli. Okei, Solomon seuraavaksi. Niin kuin kävi tuossa ilmi, niin nyt on ollut vähän vaikeampi vaihe teillä, mutta ainakin tarkka silmäistä oli näkevinään vähän parannusta jo pelissä tuolla Lahdessa eilen. Mitä se sinne kentälle näytti? Sujuiko se hyökkäys vähän paremmin? Oli se paljon parempaa niin kuin hyökkäystä. Meillä oli vähän vaikea hyökkäyksen kai ja maalinteon kai sellaista ongelmia, mutta oli mestoja. Oli paljon aktiivisempaa hyökkäyksiä. Paljon parempaa. Miten pääsi olla pallokussa? Miten liittyykö se siihen, että Interillä on ollut paljon loukkaantumista, eli edellisestä ottelusta esimerkiksi Magnus Kaane, Juuso Hämäläinen, Kalle Parviainen, Irakki Sirvilassi, Giikna Bujo ja Tuomo Turunen puuttuivat. Onko pelkästään siitä kyse? Ei. Loukkaantumisia tulee selikieltoja, jos on muista. Meillä on silti kuitenkin pelaajia, ketkä pystyy pelaamaan. Et ei se ole mikään selitys, että pelaajia pois. Muiden pelaajien pitää vain nostaa tasoa ja paikata niitä pelaajia, ketkä on pois. Okei. Mikko, sinä olet tällä hetkellä Derbyn maalintekijälistan ykkösenä. Miten tällaisen tilanteeseen päädyit? Muut on tehnyt mataa hännymahaleja. Maaleja on tullut, tietysti pelannut aikaisemmin, pelasi Tepsis kanssa useamman vuoden. Ja et on derbypelejäkin jonkun verran kuitenkin. Maaleja tulee ja maaleja ei tule. En usko, että siitä sen kummallisempaa, että niitä tulee ihan samantasaiseen tahtiin. Niin, eilen oli siellä ottelu Kupsia vastaan täällä ja pelasitte noin tunnin verran yhden ylivoimalla, eikä sitä maalia kuitenkaan syntynyt. Kävittekö jo tänään läpi, että miten se sitten muuttuu sunnuntaina? Joo, me treenattiin, että miten tyhjää maalia tähän maaliin. Ei, me sitä se siinä tietenkin, että se viimeinen silaus, että on se syöttö tai se viimeistely, niin siitähän se on kiinni sitten. Niin kuin sanoin, niin paikkoja on ja tulee, kun tekee hommia ja sen jälkeen maaleja
tulee ja ei tule. Tota, totta kai siitä täytyy olla niinku terävä myös maalipaikoissa, mutta ei siinä mitään kummallisempaa. Tärkeämpää on se, että se koko joukkueen pelaaminen on sillä tasolla, millä se pitää olla. Niin kuin tuossa jo aikaisemmin vähän sivuttiin, niin edellisestä paikallismatsista asetelmassa on aika paljon kääntynyt päälaille, että te lähditte silloin tota, huono jakso oli takana silloin ja Interillä se taas vähän parempi ja nyt tilanne on käytännössä päinvastoin. Miten se muuttaa niitä asetelmia? No, niin kuin Juhokin sanoi, niin en mä usko, että siinä on mitään merkitystä sillä sarjataulukolla. Niin kauan kuin itse on nyt pelaillut, niin aina se on ihan eri maailma se derbypeli, että tota, sille ei ole mitään väliä, mitä siinä on aikaisemmin tapahtunut tai ketä on pois tai ketä pelaamassa. Niitä on poissaoloja on ja joukkueiden tilanteet on erilaiset tietyllä hetkellä. Kolme niitä pelataan kaudessa tällä sarjasysteemillä ja ne on aina eri pelejä. Okei, Pänä sitten eilen pelasit pitkästä aikaa kärkenä. Koska oli edellinen kerta, kun näin oli tapahtunut? No sit pitää mennä aika pitkään taaksepäin. Ei tule kyllä häkkiseltä mieleen, että koskaan siihen keskusyökkäinä pelannut. Mutta se oli ihan kiva kokemus ja se tuntui toimiva aika pitkälti se meidän hyökkäyspeli. Meillä oli siellä Solmu ja Tokioiden laidalla, meillä oli paljon nopeutta kädessä ja pyrittiin olla aktiivisia, tekemään juoksuja, virheen kanssa ja olla sitä kautta ja saatiin luotu sitä myötä ja aika paljon paikkojakin siihen nähden, että olisi pitänyt niistä paikoista 1-2 maali tehdä ja voittaa. Ei vaan tällä hetkellä tunnu mennä. Sanoit, että tuntuu hyvältä kuitenkin pelata siihen, niin luuletko, että saat jatkaa siinä roolissa sunnuntaina? Se varmaan riippuu, mikä siellä on muun joukkueen tilanne. Siellä on ilmeisesti Sirdo Sedä kysymysmerkki ja Dick Nabujo kysymysmerkki. Et varmaan riippuu pitkälti niiden pelikelpoisuudesta ja pelikunnosta. Et varmaan tänään, kun tulee päätöksiä huomenna treenataan vielä, niin tehdään sitten ne ratkaisut täällä pelissä. Teillä Pim Bauman tuli ulos verkossa ja on pelikielossa lisäksi tästä ottelusta. Onko tietoa, että onko sieltä palaamassa kenties joku sairauspista, jota tuossa luettelin aikaisemmin? Vai entistä enemmän poissaolijoita? No ilmeisesti just Sirdatsek Nabuju ja Hämäläisen Juuso. Todennäköisesti siitä kolmikossa sit mahdollisimman moni olisi pelikunnassa. Okei. Okay. Otetaan lehdistöltä kysymyksiä tässä välissä. Mites Pänä, muistatko pitkältä uralta, onko tällaista jaksoa Interissä sulla on ollut 6 peliä 0 maali, siis koko joukkueella? No ei varmaan tällaisia maalittomia putkia ollut, kyllähän niitä niinku voitottomia putkia on ollut varmaan muutaman kerran tätä koko luokkaa. Sanotaan, että maalittomia putkia ei kyllä lähtiseltä tule mieleen, että olisi ollut. Et on kieltämättä vähän niinku hyökkäyspään pelaajana, niin on niinku kiusaannuttava tilanne. Minkälainen tunnelma joukkueessa on? Onko heijastuksia jotenkin, onko jotain tuskaisuutta? Tai ei sitä välttämättä niinku, ehkä jossain vaiheessa pelissä huomaa semmoinen, että se menee ehkä paikkapaikoin niin se väkinä se tekeminen, mutta ei välttämättä muuta. Kyllä siellä niinku on niinku hyvä henki ja meillä on kuitenkin niinku hyvä tahtotaso siinä tällä hetkellä ja taistellaan ja yritetään. Et ei ole niinku sillä vaan niinku ei ole päät notkahduksissa. Kyllä kaikilla on niinku kova luotto siihen, että me se maali sieltä saadaan, niin se toivottavasti avaa paljon lukkoa ja sitä kautta myös. Millä tavalla Raksma on koittanut purkaa tätä tilannetta maalikuntaa? Onko siellä keskusteltu sinne nätisti vai onko äänenpainot nousseet vai miten? No hänen tyyli nyt ei ole kauhean usein mitään niinku raivota tai huuta. Hän yrittää ottaa sinne vähän rauhallisemmin ja keskustelevaa sävyä. Paljon ollaan keskusteltu. Se ei tullut tällä hetkellä riittää, mitä sitä on vaan saada. Onko se koskaan suhtunut se kopissa? On se muutama kerran. Kyllä siellä on joskus lennynyt jopa tusseja. Kyllä se silloin tällä on suhtunut. Ei ihan täysin niin kuin tyynikaveri aina.
Ei sen tälle telkkareen mennyt rikki tällaista. Mitä Stepsin puolelta, niin tuossa oli katsellut treenejä aamulla, katsoin, että Lehtovaara ei näkynyt ollenkaan siellä, missä siltukka oli. Vaara veti oman palauttavan. Niin, ei ollut, eilen nyt ei ollut, mahtoiko sille tulla edes hikiä pelissä, niin. Että jos sellaisia tilanteita ei varmaan niin loukannut. Ei ole, ei mitään loukannut. Niin, olisiko niistä vielä niitä poissaolijoita, kun varsinkin nyt Interin puolella tuntuu? Onko sulla joku sellainen kokonaiskäsitys, että ketä siellä on niinku saletisti pois ja ketä on sitten niinku ehdollisesti? No kyllä, tästä nyt saletisti pystyy sanomaan poissaolijoita Kalle Parviainen, Tuomo Turunen on pois ja sitten Tim Bauman on pelikielossa. Ne on ihan 100% varmoja. Ja sitten Irakli Sirpilat, se on sekä loukkaantuneena ollut että odottaa sitten päätöstä, tuleeko lisää pelikieltoa vai ei. Onko siitä jotain aikataulusta tietoa, että milloin se tulee joku ratkaisu? Ei ole tarkempaa tietoa, että voisi tietysti olettaa, että pelikielto nyt loppui eilisen otteluun, että joku päätös tulisi ennen seuraavaa ottelua, koska muutenhan on sen puolesta pelikielto sunnuntai. Pelas Baani sunnuntaina? Sitä ei tiedä. Varmaan tässä vaiheessa vielä kukaan. Et siellä on tosiaan sitten, niin kuin Pänä mainitsin, niin Baane, Hämäläinen, Napujuu. Ei voisi sanoa varmaksi pois avioissa, mutta on nyt ollut jokainen pois vähän aikaa. Mites minkä verran pelaajien mielessä pyörii nuo tulevat europelit, niitäkin tässä alkaa tulla. Vaikka jokainen voisi niistä jonkun sana sanoa, tässä on tietty mielenkiintoinen peli sunnuntaina tulee, mutta sitten niin. Molemmilla on reissua tiedossa pari viikon päästä. Mä voin sanoa henkilökohtaisesti, että en ole yhtä ehtinyt miettiä, että tässä on koko ajan pelataan ja palautellaan ja sitten valmistellaan seuraavan peliä. En ole ehtinyt netistä katsoa yhtään, että mistä tämä Luxemburgin on joukkue. Voi todellakin sanoa, että päivä kerrallaan mennään. Joo, sama homma. Mä katsoin eilen, mikä se joukkueen nimi on. Se oli joku Jeunesse, eikö se ole? Joo, Jeunesse. Onko se sama kuin katsoa netistä? Joo, mä katsoin, että niillä oli tosi vanha maalivahti. Anteeksi? Niillä oli vanha maalivahti, se oli 40 maalivahti sitten Vikingoilta. Musta se eilen Esa Aalto näytti. Muuten en tiedä yhtään, missä pää saanut siihen, että se ei ku. Niin. Varmaan kiva päästä pelaamaan, mutta kyllä tässä on peli ennen sitä. Keskittää se siihen ja sitten sen jälkeen. Eikö siellä ole Jamio vissiin niin scouttimatkalla? Joo, Norjassa tällä hetkellä. Ei ole päässyt ilmeisesti sumuntakin vielä perille. Miten scouttimatko nyt sitten edistyy? Toivottavasti pääsee perillä asti, että saa jotain tietoa. Mutta joo, ei tässä kauheasti ole niinku keskitytty siihen peliin vielä. Totta kai tiedostetaan, että se on niinku tässä tulossa heti derbyn jälkeen ja siihen valmistautunaan sen sunnuntain jälkeen. Oliko se niin, että valmentajat nyt ei tänne ilmeisesti sitten lahkeen tulossa ohkaan? Ei me tästä voi tätä, että ei erikseen kommentteja tarpeen mukaan. Joo. Onko sulla tietoa, onko se Raksmi tuossa alhaalla vielä, vai onko se ehkä kyllä? Kyllä mahdollisesti on tässä tavoitteessa. Okei, hyvä. Kiitos kaikille. Kiitos. Sunnuntaina nähdään.